95% Suomesta on maaseutua, joten on ilmiselvää, että maaseudulle mahtuu hyvin erilaisia ympäristöjä. No, jätetään nyt määrittely siihen ja todetaan, ettei ole olemassa yhtä maaseutua, vaan meille jokaiselle se on omansa. No, mitä hyötyä siitä sitten meille kaikille on? Maaseudulla piipahtajat voivat nauttia matkailupalveluista tai retkeilyreiteistä tai ihan vain hiljaisuudesta. Jos kesäsuunnitelmat ovat vielä auki, niin kannattaa suunnata näihin upeisiin kotimaan kohteisiin. Suomessa vettä riittää ja se on muuten hyvälaatuista. Ja me haluamme edelleen parantaa meidän vesiemme laatua. Pitkäjänteisellä työllä ravinnekuormitusta on saatu vähennettyä huomattavasti. 90% maatiloista on valinnut ympäristökorvauksen ja tekee lain perusedellytyksiä kunnianhimoisempaa työtä ympäristön hyväksi. Maaseudulta saadaan turvallista ja puhdasta ruokaa. Tiedämme, miten se on tuotettu. Ruoantuotanto muuten työllistää yli 340 000 suomalaista. Kolmena viime vuotena on rakennettu 3000 kilometriä nopeita laajakaistayhteyksiä. Nopea netti on vaikuttanut suoraan yritysten kasvumahdollisuuksiin ja ihmisten mahdollisuuksiin viettää arkea tai juhlaa kaikkialla Suomessa. Yhteydet avaavat kansainväliset markkinat kaikkialta maasta. Useampi kuin joka kolmas yritys sijaitsee maaseudulla. Niiden joukossa on paljon muutakin kuin perinteisinä pidettyjä maaseudun töitä. Maaseudun yritysten saama rahoitus saa liikkeelle nelinkertaisen määrän yritysten omia varoja. Siitä syntyy talouskasvua ja monenlaisia kansainvälisekin markkinoille tähtääviä yrityksiä. Maaseuturahoituksella on toteutettu ihmisen kokoisia ideoita, paikallisista tarpeista syntyneitä juttuja, joista voivat nauttia niin asukkaat kuin maaseudulla pistäytyjätkin. Maaseudun kehittäminen on lisännyt yhteistyötä eri aloilla ja alueilla toimivien välillä. Sen ansiosta pyörää ei tietenkään kehitellä joka pitäjässä eikä joka kylässä, vaan saadaan ulos entistä jalostuneempia ideoita. Suomen kehitystä pitää miettiä kokonaisuutena ja yhdessä hyödyntäen erilaisten alueiden voimavarat. Maaseudulla on tulevaisuuden näkymiä nuorille. Maaseudulla tulee olemaan tulevaisuudessa aivan uudenlaista arvoa kaikille suomalaisille. Pidetään siis hyvä huoli tästä meidän kultakimpaleestamme.